Come on, green, hey! Come on, green! Kaudesta kokonaisuudessaan? No oikein hyvä, että niin kuin sanoit, niin ihan onnistunut kausi, että paljon uusia juttuja, uudet paikat, uusi joukkue, uusi valmentaja, että paljon oli aluksi opeteltavaa, mutta hyvä kausi on ollut. Thank you.
Ristää KuPS pallon ja Julian Guevara rikkoo. Siinä kuitenkin Munukka katsoo hyödyn. Pennanen lähtee laukomaan ja se on vaarallinen pomppu. Oskari Forsmanille! Nurro Nissilällä, joka pelaa sitten Atspurjeen läpi ja iskeikö tästä virolainen toisen häkkinsä tähän lauantai-iltapäivään. Pallo pysyy edelleen Purjeella. Purje ja Saksman! Ville Saksman iskee tilanteet. Siitä lähtee Leija sinne ja se on Nikko Boksal, joka lyö pallon seuraavana etutolpan juuressa. Kuopio! Kuopio! Kentällä ja katsomassa Kuopio! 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 Kentällä ja katsomassa Kuopio! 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 Kentällä ja katsomassa Kuopio! KuPS, Eurooppa, joka on kehurimaa. KuPS,
Ja näin, arvoisa yleisö. Veikkausliigakauden 2017 hopeajoukkue on Kuopio Palloseura. Ville Saksman. Petteri Pennanen. Tuomas Rannankari. Otso Virtanen. Bolahan Salami. Mikko Putsa. Joni Mäkelä. Hamed Koulipali. Igor Seminava. Jiri Nissinen. Joonas Nissinen. Ruben Gabriel. Ilmari Niskanen. Satu Salolainen. Urho Nissilä. Salomon Dua. Patrik Alaharjua. Arts Purje. Eetu Pellikka. Sarp Räsänen. Felix Peranova. Liika Töyräs. Mikko Pitkänen. Antti Ville Räisänen. Asupuike Etuakve. Ja Reetu Räsänen. Joukkueen päävalmentaja Jani Huntavaara. Valmentaja Mai Kiini. Fysiikkavalmentaja Luis Anula. Joukkueen johtaja huoltopäällikkö Sami Mietti. Lääkäri Janne Pesonen. Maalivahti valmentajat Joni Särkkä. Kiveilainen. Videoanalyytikko Viki Savonen. Pelaajakoordinaattori Henri Määttä. Hieroja Joonas Pöntinen. Toimitusjohtaja Jarmo Heiskanen. Ja hallituksen puheenjohtaja Ari Lahti. Arvoisa yleisö, hyvät naiset ja herrat. Kauden 2017 hopeajoukkue Kuopio Palloseura. Kuopion palloseura voittanut tänä vuonna myös Suomen mestaruuden. Jukko ratkaisee palloseura ja Suomen mestaruuden tällä kaudella palloseura. Ja hyvää seuraavaa hetkellä.
Kiitos Kupsi! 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 Hei, missä hopeamitalitti? Sä muistaa mä tiin!